Hei ja tervetuloa erittäin vakavamieliseen keskusteluohjelmaan, jossa minä kerron teille asioita, joita en todellakaan ostaisi kaupasta. Kyseisiä asioita on 14 kappaletta, ja lopuksi ekstra bonuksena mä aion kyllä kertoa teille myös asioita, joita mä todellakin ostaisin kaupasta. Ja nämä on aivan randomilla valikoituja. Mulla siis tänään vaan sattui olemaan kamera mukana, kun mä olin kaupassa, niin mä ajattelin, että mä voisin kuvailla tällaista ihan random kontenttia nyt kerrankin, että tää on kuulkaas niin tuulesta temmattu idea, että toivottavasti tykkäätte. Mutta eipä siinä, nyt ruvetaan puhumaan asioista, joita mä en todellakaan ostaisi kaupasta. Ja sit pikku disclaimer tähän alkuun heti, niin jos sinä ostat jotain näitä tuotteita ja sä tykkäät niistä ja näin, niin älä triggeröidy, koska nämä on mun mielipiteitä ja sä voit ostaa itsellesi ihan mitä haluat. Me voidaan silti olla frendejä. Kato, kun mielipiteet, niin ne voi olla erilaisia. Vähän niin kuin meidän peppureijät. Niinhän ihmiset sanoo, eikö sanokin? Mielipiteet on samanlaisia kuin erilaisia kuin perseereijät. Mut kattokaa aluksi, mä ostin tällaiset leveä lahkeiset housut, kuin ihanaa, ja mä ostin tällaisen kivan pikku huivin samalla. Nyt mä oon niinku fashion. Mut kuitenkin, aloitetaan ensimmäisellä tuotteella, jota mä en todellakaan ostais kaupasta. Numero 1. Ruukkukasvit. Siis mä oon ihan hullu houseplant hoarder, siis katsokaa. Mä en tiedä näkyykö, kyllä näkyy. Mutta että mulla on kyllä kämppä siis ihan täynnä kasveja, ja siis sen takia mä en todellakaan ostaisi niitä, koska mä en tarvii niitä enää. Mutta toisekseen, niin mä oon päättänyt, että jos mä haluan kasvin, niin mun täytyy itse kasvattaa se siemenestä tai toisesta pistokkaasta. Mä näytin joskus, olisiko viime vuoden kesänä, niin mä olin itse idättänyt tuon ananaksen. Mä voin näyttää sen. Tämä tässä on minun itse idättämäni ananias. Eli mä siis niin kun söin ananaksen, leikkasin tämän osuuden siitä irti ja laitoin vesilasiin ja boom tchakalaka, niin sit se alkoi tekemään juuria. Nämä tässä alhaalla olevat lehdet, mitä on tää ruskea pääty, niin ne on sitä vanhaa ananasta, jonka mä siis ostin kaupasta. Mutta nämä ylhäällä olevat lehdet, nämä, missä ei ole yhtään ruskeeta, niin ne on kasvaneet ihan itsestään tähän näin, että nämä on niinku uutta tuotantoa. Niin päätin, että en aio enää ostaa ruukkukasveja kaupasta, koska ensinnäkin ne kasvaa, siis maksaa. Ja toisekseen, se on paljon siistimpää, että saat itse kasvattaa niin kuin ananaksesta tai mangosta tai avokaadosta. Siis ootteko jos me nähnyt, miltä näyttää, kun bataatti kasvaa? Siis se on niin kuin aivan sairaan makeen näköistä. Ja se bataatti maksaa itsessään siis jotain 50 senttiä. Ja sit saat kasvatettua siitä todella hieno niin kuin köynäskasvin himas. Että se on ihan myös tämmönen säästövinkki, että jos haluat täyttää kotisi kasveilla, niin osta ruokakasveja. Numero 2. Jäävuorisalaatti. Siis jäävuorisalaatissa ei varmaan ole mitään kunnon ravintoaineita. Et se on ihan niinku, ensinnäkin se on ihan kunnon niinku tämmönen ekologinen disaster, koska sen ravintoarvot on niin matalat. Et se on ihan niinku, siinä kasvatettais vettä. Ja siis kun on niin paljon parempiakin salaatteja, niin miksi pitäisi ostaa sitä, joka on niin köyhä ja niin... Että esimerkiksi just salaatit, missä on jäävuorisalaattia, tomaattia ja kurkkua. Siis kuinka köyhää? Tai mä itse olen niin semmoinen salaatti-ihminen, että mä niin kuin haluan aina maksimoida sen. Mä en halua käyttää mun rahoja semmoiseen ravintoköyhään niin kuin höttöpaskaan, vaan niin kuin, ostaa niin kuin oikeasti hyviä ja niin kuin ravitsevia ruokia. Että just niin kuin vaikka pinaatti, mustakaali, kaikki todella tummat salaatit toimii, tai sitten skippaa sen salaatin ihan kokonaan ja laittaa niin kuin parsakaalia vaikka ihan semmoiseksi muruksi. Ja siitä päästään kolmanteen tuotteeseen. Valmiiksi murustettu parsakaali. Siis mä oon semmonen periaatteen ihminen, että mä en ala ostaa valmiiksi pilkottuja kasviksia, koska niiden kilohinta on niin jäätävän suuri, että maksaa niin kuin valmiiksi pilkotusta parsakaalista niin tyyli 4 €. Ja sit sä saat sillä niinku jonkun 300 g. Ja sit toisekseen, niin siinä on kuitenkin semmoista ylimääräistä pakkausmateriaalia, että niinku ostaa sen parsakaalin ja pilkkoo sen itse. Siis toki, jos... Tai en tiedä. Mä oon kyllä semmonen periaatteen ihminen, että en varmaan ostais sitä kyllä muutenkaan, vaikka rahaa olisi loputtomasti. Onhan se siis tosi kätevää, että se on valmiiksi tollaista murua. Esimerkiksi jos tekee sitä salaattia tai tekee vaikka niinku kukkakaalimuusia tai parsakaalimuusia tai tällaista näin. Mutta minä olen periaatteen mies, tai siis nainen, ja en maksais
minä kyllä pilkon itse omat ruokana ja säästän siinä sitten ihan ison pennin. Mut kuten sanoin, jos sä tykkäät noista, niin no hate, no shame, mä itse en niitä ostais. Numero, nyt mä menin jo sekasi. 1, 2, 3. Numero 4 on nämä valmis salaattibuffetit, mistä saa itse lappaa tälleen ruokaa purkkeihin. Siis ideana se on tosi jees, mutta etenkin esimerkiksi nyt niinku koronan aikaa, niin ei tod hyi. Ja toisekseen, niin mä oon kerran ostanut sieltä tuollaisesta salaattibuffetista niinku, salaattia. Ja mä otin katkarapuja, ja sitten mä pääsin takaisin kotiin, niin siellä oli siellä katkarapujen seassa oli niinku mustia kiharia karvoja. Niinku mulla meni oikeesti, siis mulla ei mene ruokahalu kovinkaan helposti. Siis mulle pystytään, mä pystyn kattoo vaikka kun siis todella oksettavia asioita ja kuunnella kun siis tälleen näin. Mulla ei niinku ruokahalu mene silleen. Mut sit jos sieltä ruoasta itsestään löytyy joku niin ei, mä en pysty. Ja sitten mä oon lukenut kans kauhukertomuksia, missä niin kun joku oli nähnyt, että siis joku vanhempi rouva oli näin vaan sormella vetässyt johonkin tzatzikiin ja maistanut sitä. Ei pysty. Plus, että ne on ihan superkalliita ne salaatit myös. Et niin kun, ei pysty. Sitten numero 5, 6. Nyt mä menin numeroissa sekaisin, mutta ihan sama. Tää Mifu. Siis mulle juusto ja maitotuotteet yleisestikin ottaen on vähän niinku semmonen herkku, että just vaikka joku halluumi tai vuohenjuusto tai tälleen, niin mä, jos ja kun mä niistä harvoin ostan, niin mä laitan sitä hyvin vähän johonkin. Siis silleen, koska ensinnäkin juustossa on hirveästi kaloreita ja se on maitotuote ja maitotuotteet ainakin minun osaltani, niin aiheuttaa mulla finnejä. Se tekee mun ihosta ihan superhuonon. Että niinku, maitohan aiheuttaa niinku tosi monella ihmisellä niinku tulehduksen elimistöön, joka aiheuttaa niinku huonon näin. Plus, että mulla on myös tää, että en halua tukea maitoteollisuutta ja näin. Mut siis en siis kuitenkaan oo ehdoton, että en syö juustoja ja näin, tai niinku lihaa tai ihan mitä tahansa näin. Mut siis silleen, et koostais koko niinku bolognesen tai tälleen pelkästä juustosta. Se on vähän niinku Et mä en halua, että niinku mun ruuassa se niinku pääraaka-aine on juusto. Ja muutenkin mulla on jäänyt tosta Mifusta vähän sellaiset niinku jännät. Siis silloin kun Mifu lanseerattiin, mun mielestä just silloin oli tullut nyhtökaura. Ja nyhtökaurahan on niinku mun mielestä tosi hyvä tuote. Siis silleen niinku, se ei satuta ketään, kauran valmistus. Tai nyhtökauran valmistus. Niin sitten Valio tulee tekemään tämän oman versionsa niinku tällaisesta kasvisvaihtoehdosta, joka kuitenkin on vaan kallista raajuustoa, jossa on pahemmat tai huonommat ravintoarvot kuin niinku tavallisessa raajuustossa. Et siinä alkuperäisessä Mifussa mun mielestä oli vähemmän proteiinia kuin tavallisessa raajuustossa, enemmän hiilareita ja enemmän kaloreita, ja sit se oli vielä tuplaten niinku kovempi hinta. Et silleen mulla on jäänyt tosta Mifusta vähän semmonen, että you can do better. Tai siis silleen, että tofu on niinku jees. Ja mun mielestä soja ja suikaletkin on jees, ja kaikki, niin kun, kaikki kasviperäiset jutut on ihan super jees, jotka on käytännössä sama asia kuin toi Mifu, niin en halua tukea maitotuotteita tolleen niin kun epäherkuttelumielessä. Että just niin kun, toki joku juustokakku ja niin kun, tämmöisiä asioita, mitä mä syön tosi harvoin, niin ei pidä myöskään olla ehdoton, mutta silleen, että mä en halua ainakaan koostaa mun ruokaa niin kun raajuustosta tai just niin kun Mifusta, että silleen, toki, eihän se pakko niinku käyttää siis mä en puhu enää tästä Mifusta, mutta sitä en ostais. Sitten tavalliset jogurtit. Siis tavalliset tällaiset hedelmäjogurtit. Siis niinku, okei, siis jälkiruokana voisin syödä, mutta en todellakaan aamupalana, enkä minä välipalana. Et niinku, joo, jälkkäriksi voisin vetästä ehkä just jonkun banaanijogurtin, mutta en mä nälkään sitä söis. Siis tossakin paketissa, ja mä en siis nyt halua trashaa yhtä tiettyä tuotetta, vaan nyt mä puhun niinku kaikista tollasista niinku jogurteista, jotka on nimenomaan tollasia hedelmäjogurtteja. Niissä on ihan valtava määrä sokeria. Niissä mainostetaan, että 0% rasvaa, mutta sitten se rasvamäärä onkin korvattu sokerilla. Et mitä tässäkin paketissa on? 13 grammaa sokeria.
Aika suuri määrä kuitenkin, 13 grammaa sokeria. Ja niin kuin, kun sitä sokeria pitää piilottaa näköjään ihan joka ikiseen ruokaan. Ja kun sokeri ei pidä nälkää poissa, se on epäterveellistä, se lihottaa ja se tuhoaa sun hampaat. Niin mä en niin kuin nälkääni alkaisi mitään tollaista jogurttia syömään. Et mä itse syön silleen, yritän syödä siis niin, niin mahdollisimman vähäsokerista ruokaa kuin mahdollista. Että niin kuin, et jos mä haluan välipalaksi syödä jotain makeata ja tälleen, niin mä syön hedelmän. Mutta en mä niinku vedä mitään tollaista sokerista jogurttia. Toki on paljon jogurtteja myös, jossa ei ole sokeria. Ei ole lisättyä sokeria. Ja siinä käytetään vaan sen hedelmän omaa niinku, makeutta. Ja mikä mun mielestä se on ihan taas jees. Että esimerkiksi Alprolla on semmosia sokeroimattomia hedelmäjogurtteja, missä on niinku esimerkiksi mangoa tai sitten siinä oli vadelmaa ja rapartilla ja jotain tällaista. Että niissä on niinku yksi kolmasosa vähemmän sokeria kuin mitä noissa. Että niinku, et jos katsoo... No, tässä on nyt vishy, mutta kuitenkin. Et jos katsoo niitä, että ainesosat, niin sitten siinä lukee bla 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 bla. Että jos se sana sokeri on sitten tosi niin kun alkupäässä siinä listalla, niin se tarkoittaa, että sitä on niin kun eniten. Et se, mikä tulee tässä ykkösenä, niin sitä on eniten. Tokaksi tulee näin. Niin jos siinä esimerkiksi kolmantena kohdassa lukee sokeri, niin sitten sitä tietää, että se on niin kun pelkkää sokeria se koko homma. Että se ei pidä nälkää ja se on epäterveellistä, joten... I would say a hard pass. Mut siis, no joo, jälkiruoka mielessä niin söisin, mutta no en kyllä söisi. Se on sama sit syödä ihan kunnon suklaata tai jotain. Sitten voidaankin mennä tämmösiin niinku tuotteisiin, hygieniatuotteisiin. Esimerkiksi tällaiset spreijattavat dödöt. Ensinnäkin pitäisi käyttää, tai siis no ei pidä, voit tehdä ihan mitä haluat, mutta minä ainakin pyrin käyttämään mahdollisimman vähähajuisia tuotteita, että niissä on mahdollisimman vähän tuoksuja. Koska niin kuin, tuoksut iholla, siis okei, okay, mulla on kyllä hajuvesiä, ja siis niistä mä en luovu, mutta sille, että mitä vähemmän käyttää tollasia niin kuin hajustettuja tuotteita, niin sen parempi. Miettikää nyt, kun on niin kuin, joka paikkaan tunkee erilaisia tuoksuja, ja ensinnäkin sitten alkaa haisemaan tosi essanssilta. Toiseksi ne hajusteet ei tee hyvää iholle ollenkaan. Ja sitten noissa tuotteissa on myös alkoholia, ja sitten niissä on myös noita niinku alumiinia. Niin tää nyt on semmonen niinku, tutkimuksia on puolesta ja vastaan, että onko alumiini hyväksi iholle vai eikö. Että jotkut sanoo, että esimerkiksi dödöissä oleva alumiini, kun sitä hierotaan, sanotaan vaikka kerran päivässä kainaloihin, niin että se aiheuttaisi rintasyöpää. Mä en tiedä, pitääkö tämä paikkaansa, mutta näin mä oon joskus kuullut, joten se on mulle kans hard pass. Mun suvussa on ihan sairaasti rintasyöpää, niin kuin oikeasti sairaasti. Ja mä en todellakaan halua edistää sitä käyttämällä alumiinipitoisia dödöjä. Että silleen, oli totta tai ei, niin mieluummin pelaa sitten niinku varman päälle ja ei käytä niitä, koska on niin paljon dödöjä, jotka ei sisällä alkoholia, jotka ei sisällä alumiinia, jotka toimii vallan braa, jotka on niinku pelkästään luonnollisia ainesosia. Siis mulla on dödö, siinä on just tätä shea butter, sit siinä on ruokasoodaa ja sit siinä on jotain, en mä tiedä. Mut siis ne on pelkästään sellaisia luonnonaineita, että käytännössä sitä dödöä pystyisi syömään, että siinä ei ole mitään myrkyllistä. Ja toki, jos esimerkiksi itse haluaisit nyt alkaa käyttää tällaisia luonnollisia dödöjä, missä ei ole mitään tollaisia niin kuin hirveitä kemikaaleja, niin keholla kestää tottua siihen, että kun on tottunut käyttää antiperspiranttia, kun antiperspirantti on semmoinen, joka siis ihan kokonaan pysäyttää sen hien tulemiseen. Et mä en tiedä, niin kuin, tukkiiko se ne hikirauhaset vaikö ei. Mutta ne dödöt, mitä esimerkiksi minä käytän, niin ne on sellaisia, jotka ei tuki sitä hikirauhasta, vaan ne enemmänkin neutralisoi sitä hien hajua. Että ihmisellä on hikirauhaset, ja ne on ihan syystä, ja niitä ei kuulu blokata. Että mä en usko, että se on hirveän terveellistä iholle, että sä blokkaat jonkun elintoiminnon, koska meidän elimistössä on paljon asioita, tai kaikki asiat, mitä meidän elimistössä tapahtuu, niin tapahtuu syystä. Ja jos sä blokkaat hientulon kainaloista kokonaan, niin se hiki kyllä tulee ulos. Sitten se tulee sun päästä tai persvaosta tai jaloista tai jostain muusta niin kuin taipeesta. Että sen takia minä en itse käyttäisi mitään tollasia, todella niin kuin voimakkaasti tommosia niin kuin kemikaalimömmöjä, että luonnon jutuillakin pärjää. Ja omalla keholla kyllä kestää tottua siihen luonnon dödöön, että aluksi oikeasti kainalot saattaa haista, jos ensin niin kuin on käyttänyt koko elämänsä jotain todella niin kuin voimakasta ja sitten siirtyy tommoseen tosi luonnolliseen. Että mulla kesti olisiko ollut kuukausi.
totutella siihen. Mutta nyt niinku, ei mukaan haise enää ollenkaan. Et, ei ne ole aina ihan rutikuivat, mutta ei te kuulukaan olla. Et jos hikoilee, niin sitten se hien pitää tulla ulos. Että tota, semmoista. Sitten toinen tuote, mitä en käyttäisi, niin on tällaiset niinku silikoonipohjaiset hiusten tämmöiset hoitotuotteet, että on paljon shampoita ja hoitoaineita ja just tällaisia niin kuin öljysilottajia, jotka niin kuin saa hiukset oikeasti niin kuin kiiltämään ja saa ne myös niin kuin tosi pehmeiksi ja näin. Mutta fakta on se, että jos se on silikoonipohjainen se tuote, niin sun hius ei oikeasti tuppu niin kuin pehmeeksi siitä, vaan siihen tulee semmoinen silikoonipinta, joka saa sen hiuksen tuntumaan puhtaalta, ei kun pehmeiltä, mutta ei se oikeasti ole pehmeä se hius, vaan siinä on semmoinen silikoonimälli päällä. Et siksi mä en käyttäisi noitakaan. Eteenpäin, tämä on sanonut kerran aikaisemmin, mut, ja tämä on ihan nyt vaan makuasia, mutta niinku Nutella, hard pass. Et sekin on Amerikoissa esimerkiksi, niin ihmiset vetää aamupalaksi Nutellaa. Siis silleen, että se on pelkkää sokeria. Se ei pidä nälkää poissa, kun ehkä maks puoli tuntia sen jälkeen, kun sä oot syönyt sitä. Mutta sen jälkeen se sokeripiikki, jonka sä oot saanut, tulee crashaamaan ja sit siitä tulee hirveästi niin kun, voi tulla päänsärkyä, voi tulla väsymystä, voi tulla ärtyneisyyttä ja näin. Niin silleen, että Nutella just kans käy silleen jälkiruokana, mutta kun jotkut vetää sitä aamupalaksi ja taas kerran no hate, mutta minä itse, jos minä vedän Nutellaa aamupalaksi, niin mulla tulee olemaan aika perseestä koko loppupäivä. Siis silleen, että siinä vaiheessa mun pitää vetää kunnon kahvit päälle ja tota, jatkaa sitä sokerilla niin kun elämistä sille niin kun monta tuntia eteenpäin myös, koska niin kun se sokeripiikki tulee olemaan niin kova ja sieltä sitten alas, että tota, en syö Nutellasta, se on pahan makusta. Mä en tykkää Nutellasta. Tosi monihan kyllä tykkää Nutellasta. Kyllä mä lapsena söin Nutellaa tosi paljon. Joskus mä saatoin vetää sitä myös niin kun ruisleivän päälle, kun äiti ei ikinä ostanut meille vaaleita leipää, niin joskus saatoin syödä sitä jopa ruisleivän päällä. Ei se mitään hyvää ollut, mutta siis silleen. Ja sitten toinen kans tällainen niinku puhdistuskemikaalijuttu, niin huuhteluaineet. Ne on kans niinku niin turhia. Mä käytän väkiviinaetikkaa huuhteluaineena. Ja sitten jos haluu hifistellä, niin siihen voi niinku laittaa jotain essential oils, jotain laventelia tai jotain niinku ihan mitä tahansa. Mut mun mielestä sitäkään ei tarvii tehdä. Et musta on kiva, että vaatteet tuoksuu niinku raikkaalle vaatteelle. Et paras on just silleen, että pestä vaatteet hajustamattomassa pesuaineessa, käyttää sitä väkiviinaetikkaa ja sitten laittaa ulos kuivumaan vaatteet, niin ne on sen jälkeen raikkaita. Sitten, no tääkin on tällainen, nyt tää on ihan puhtaasti vaan makuasia, mut lonkero. Lonkero ei jaksa. Se on, mun mielestä se on vaan pahaa. Mä en tykkää lonkerosta, siinä ei mitään muuta nyt. Mä otin sen vaan siksi, koska niin moni tykkää lonkerosta ja mä oon vaan silleen, että ei. Kyllähän mä sitä siis juon. Yleensä sunnuntai-aamuna, jos joku sitä mulle tarjoaa, mutta en kyllä itse kaupasta sitä ostaisi ikinä. Ja toinen on alkoholittomat bisset. Siis mulla on semmoinen periaate, että don't drink your calories. Että niinku, että okei, mä aina syön smoothien päivässä, mutta se on siis mulla kokonainen niinku ateria. Se on niinku koko aamupala tai niinku lounas tai näin. Niin siinä mielessä voin juoda kalorini, mutta silleen, en mä nyt ala bissejä juomaan vaan niinku sen maun takia. Et jos mä nyt bissejä juon, niin kyllä mä siitä nyt haluan ihan pieneen sievään, että tota, mä en kyllä mitään alkoholin tätä bissejä niinku ihan vaan maun takia alkaisi himassa kittaa. Ja sitten tällaiset todella keinotekoisen oloset limpparit. Siis silleen, että okei, on olemassa yksi limppari, minkä minä voin juoda, ja se on muumilimu. Muumilimu on paras limppari, mitä on oikeasti olemassa. Ja se on mulle ihan fine. Sitä saatan juoda niin kuin joskus. Hyvin harvoin, mutta joskus. Mut silleen, joku tommonen sininen kemikaalijuoma, niin kuin toi näyttää siltä, toi näyttää myrkyltä. Siis se näyttää siltä, että toi aiheuttaa sulle suolistosyövän. Siis ihan oikeesti se näyttää siltä mun mielestä. Niin en varmasti ostais. Voisin ihan läpällä niin kuin TikTok-mielessä tehdä semmosen, Irene testailee ja maistelee, niin maistelinpä tätä nyt silleen, mutta en, Mä oon varma, että toi maistuu aivan kauheelle. Ja niinku, mulla tulee mieleen suolistosyöpä, kun mä näen ton. Ja sitten viimeisenä, proteiinipatukat. Siis ensinnäkin proteiinipatukat maistuu mun mielestä ihan siis, ne maistuu vanerilta. Ne maistuu sahanpurulta ja vanerilta ja hiekalta. Ja ne on niinku ihan blö. Et sen sijaan, että mä vetäisin proteiinipatukan, niin mä otan sit vaikka palan lohta, tai palan jotain, kaksi kananmunaa, tai niinku
jotain silleen puhdasta ja hyvää. Ja siis silleen, että ne proteiinipatukatkin silleen, että, niinku, että mitä varten niitä pitää edes vetää. Siis silleen, että kun sä syöt, jos nyt pitää vaikka lähteä salille ja salin jälkeen syödä jotain, niin ei sitä tarvitse sitä proteiinipatukkaa vetää silleen 30 minuutin jälkeen, heti treenin jälkeen. Että voit ihan hyvin venaa, että pääset himaan ja syödä niinku oikeasti hyvää, puhdasta, ravinteikasta ruokaa, eikä mitään maltitolia, sorbitolia, niin kuin asesulfaami, suklaa, niin kuin mössöä. Et se on niin kaukana siitä luonnollisesta, alkuperäisestä ruuasta, niin mä sanon sille kanssa, että hard pass. Että tota, välipalaksikin niin kuin kourallinen pähkinöitä, omena ja jotain tällaista, sillä pärjää kyllä. Että tota, jotkut tykkää, mun mielestä ne on vaan ihan niinku se, siis tai sahanpurua. Mut nyt mä voin kertoa teille tämmösiä ihan niin random juttuja. Hei! Täällä soi taas nuikku! Onks sulla peräpuikku? Meillä on sellanen kuulla lintyy! Jaa. Soitin, koska mulla on tylsää! No mä tässä kuvaan. No sä voit pitää tän tota, WhatsApp-yhteyden kuitenkin päällä, että jos mulla on jotain kommentoitavaa. Eli seuraavaksi niin tota, ajattelin antaa tämmösiä random juttuja, mitä mä todellakin ostaisin kaupasta. Ja numero yksi on silmusalaatti. Siis siinä, kun miettii, että... Täh? Oikeesti? Siis sehän on hyvää. Mä oon täyttä höttöä. Mutta ravintoarvoiltaan, niin ei ole kuule höttöä se. Se on healthy as fuck. Niin, et kun vertaa just jäävuorisalaattia ja noita ituja, niin hertsi leijaa siinä on kuulkaas eroja. Et kaikki idätetyt asiat on niinku best of the best. Kun miettii esimerkiksi chiasiemeniä, erittäin terveellisiä. Tiedättekö, mikä tekee niistä vielä terveellisempiä? Se, että ne idättää. Toinen, granaattiomena. Ai että, granaattiomena on parasta oikeesti, syökää granaattiomenoita. Ne on niinku superterveellisiä. Se on nature's cereal. Luonnon seriaalia. Ihan siis superhyvä hedelmä. Ja tota, siinä se on niinku tällaista niinku syöpää, ennaltaehkäisevää ruokaa, että sitä kannattaa ehdottomasti syödä. Ja sitten viimeinen ihana shoutout niin on Da Capo-suklaille. Ai että, mä rakastan Da Capo-suklaata. Se on parasta suklaata, mitä on olemassa. Okei, ja jimpatukat. Jimpatukat ja Da Capo-suklaa. Siis aina kun mä menen kauppaan ja haluan ostaa itselleni karkkia, niin mä ostan aina niinku kourallisen jimejä ja kourallisen Da Capoja. Ja sitten mä syön niitä aina silleen yksi jimi, yksi Da Capo, ja mä mietin, että kumpi näistä nyt on oikeasti parempi. Ja mä en osaa päättää, koska ne on molemmat niin hyviä, että lapsen mä vihasin Da Capoa. Mä sanoin silleen, ei, toi kuuluu niinku kaatopaikalle toi suklaa. Mut nyt se on paras suklaa, mitä on olemassa. Kerro kommenteissa nyt, että mitä sinä et missään nimessä ostaisi kaupasta, ja mikä on semmoinen asia, mitä sun on pakko ostaa, mikä on silleen niin kuin paras tuote tällä hetkellä, joka ansaitsee pienen shoutoutin. Kiitos, että katsoit tämän videon, toivottavasti tykkäsit, ja anna iso peukku tälle videolle, jos tykkäsit, ja anna peukku alaspäin, jos tää oli sun mielestä ihan hanurista, että kyllä mä kestän. Mutta pelkästään positiivisia kommentteja saisit antaa. Nähdään taas uuden videon parissa. Se on Moikkelis Koikkelis!